ensin tiennyt, että miten oikein käy, kun työttömäksi jouduimme. No tuli virkavalta ja talo meni alta ja taivas alla ollaan nyt. Hei! Tuli virkavalta ja talo meni alta ja taivas alla ollaan nyt. Akka meni Ouluun ja meni siellä kouluun. Minä pistin ranttaliksi. Oli naamaverkki siellä ja päänuppi vialla, kun veneen alle torkahdin. Oli naamaverkki siellä ja päänuppi vialla, kun veneen alle torkahdin. Katko kävelyllä kapakan kautta, katkohoito kutsuu juu. Nyt pillereitä vapinaan, pumppaavat apinaan ja kohta tästä onnistuu. Nyt pillereitä vapinaan, pumppaavat apinaan ja kohta tästä onnistuu. Osta köysi sieltä, mistä halvemmalla saat.